Pelkoa ja inhoa yliopistossa. Vanha yliopisto on kuollut. Kauan eläköön uusi superyliopisto. On aika unohtaa ummehtuneet toimintatavat ja herätä nykypäivään. Tässä superyliopiston 4 askelta kohti parempaa tulevaisuutta. 1. Superyliopistossa kaikki yrittävät tai luovuttavat. Työn tuottavuus paranee, kun henkilöstöstä irtisanotaan puolet ja laitetaan loput taistelemaan työpaikoistaan. Työtehtävien kasautuminen tuo synergiaetuja ja kiire lisää luovuutta. Tavoitteena on tehdä kaikista moniosaajia, jotka hallitsevat tutkimuksen, hallinnon ja opetuksen. 2. Tuottamattomat ja turhat tutkimusalat lopetetaan ja yliopistot valjastetaan tuottamaan yrityksille voittoa. Samalla lopetetaan eettiset pohdinnat ja annetaan markkinavoimien näkymättömän käden päättää, mitä kannattaa tutkia. Lisää tuloja saadaan, kun laitetaan lukukausimaksut kaikille ja työntekijät maksamaan vuokraa työhuoneistaan. 3. Ulkoistetaan opiskelijavalinnat, neuvonta, kirjastot, tutkimus ja melkein kaikki muukin. Kyllä opiskelijat pärjäävät omillansa. Tehokkaasti johdettu matriisiorganisaatio pitää siitä huolen. 4. Paskat 4. Kenellä on aikaa sisäistää monimutkaisia kokonaisuuksia? Yliopiston tehtävä on tuottaa voittoa. Maisterit ovat rahaa. Tohtoritkin ovat joskus rahaa. Mutta sivistys on kallista ja turhaa. Tehdään enemmän maistereita, nopeammin. Tarvitaan helppoja tutkintoja sekä tiedettä, jolla tyhmäkin voi rahastaa.